Kiinteistövälitysalana ei itse asiassa vielä ole kärryillä digitalisaatiossa. Me eletään hyvin paljon siinä samassa maailmassa, missä aikaisemmin. Kuluttajat on tänä päivänä yhä enemmän ja enemmän tottuneet käyttämään erilaisia verkonpalveluja, joiden palvelujen pariin meidänkin pitää pystyä omaa tekemistämme ohjaamaan. Kalpea aavistus digitalisaatiosta on meillä sitä kautta, että me on lähdetty tekemään asuntovideoita. Mutta aidosti oikeasti, mitä tulevaisuus tuo meille tullessaan, mitä ovat ne Uberin kaltaiset välitysalan toimijat, jotka mullistavat tätä rakennetta. Me emme halua kiinteistömaailmassa olla se, joka syö muiden syöttämää ruokaa, vaan me halutaan olla se, joka oikeasti tekee näitä asioita, jotka vietetään alaa eteenpäin. Mä näen, että välittäjän työ, niin kuin se tänä päivänä on, tulee muuttumaan tulevaisuus. Se, että kuinka nopeasti, niin sitä on mahdottoman vaikea sanoa, mutta enemmän ja enemmän asiantuntijan rooli. Tapahtumat, toimenpiteet tulevat tapahtumaan suurelta osin verkossa, mutta sitten pitää olla se aito oikea ihminen, joka välittää asiakkaasta, jolle asiakkaan asioiden eteenpäin vieminen on sydämen asia. Ja digitalisaatio tulee taatusti muuttaa meidän toimialaa. Et siinä mielessä perinteinen välitys tulee kärsimään hurjan inflaation.